Morjestaa! Tässä on suoraan Maakista taas. Ja niin nyt tuli kuvaajat ja nyt se haastattelu alkoi tästä sitten. Tää on Puntti Sori! Tää on huone. Se on iso minioni. Tässä on sähkökitara. Oho. Tuolla on kaikki mun tavarat ja tappara maailmaa ja kaksi paitaa löytyy aitoa. Ja on mulla tämmösiäkin. Ja nää on myynnissä, jos jompikumpi haluaa niitä. Sitten tää on mun hyl. Näillä mä teen taikoja. On. Arvaa keneltä sain se. Niilolla. Just häneltä. Ja tässä mä teen Xboxilla videoita. Ja täällä editoin asiat. Täällä on iskän huoneessa. Täällä on oikein peliläppärit ja toi on aika hemmetin hyvä mikki. Ei ole sillä editoida vai? Joo. Mutta iskä pelaajee siitä. No mut se on peliläppäri, niin siinä on sitten vääntää niin. Vähän kaikki. On. Mulla on samanlaiset kuulokkeet kotona, ne on aika hyvä. Joo, ja tässä on mikkiä ja ihan jees ja semmosia. Haluatteko kahvi ekana vai onko vikana? Laitetaanko kahvit kuppiin ja sit mä kysyn sulta kysymyksiä tavallaan kun juodaan ne kahvit. Vähän niinku Miilolla. No, entäs ottaa vikana ne? Voidaan tehdä niin. Täältä tulee niitä kysymyksiä. Voitko sä Onni selittää ihmiselle, jotka ei tiedä kuka sä oot, että kuka sä olet ja mitä sä teet? Tubettaja, teen videoita. Kuinka vanha sä oot? 21. Miksi aloitit tubettamisen? Koska se on hauskaa. Miten sä ja Niilo tapasitte? Niilo kehityspuolissa töitä tekee. Mä sitten aloitin tubettamisen ja menin sinne kirjoituspuotiin, näin siellä Niilon ja sitten kysyin rohkeasti, mikä sinun nimi on. Ja Niilo vastaa, Mikael. Sitten mä kysyin, haluaisitko sä tulla mun kaveriksi? Ja mitä sä teet? Tubeta. Niin mäkin aloitin sit tubettamisen. Ja sitten teette Niilon kanssa yhdessä videoita. Mitä suoraan maagista tarkoittaa? Onko siinä mitään ihmeellistä taustatarinaa? Miten se keksittiin? Tällä tavalla. Mä voin antaa pikku vinkin tästä näin vaan. Että jos mulla on vaikka miekkaa, niin esimerkiksi mä voin tehdä tällä tavalla suoraan maagista. Että niin jos tää miekka olisi vaikka yksin täällä, niin eikä mulla on miekkaa, niin videolla teen näin, että mä yhtäkkiä sen miekan kaivan täällä näin. Ja siellä on suoraan maagista. Ei oo miekkaa, yhtäkkiä mulla onkin miekka. Onko ES hyvä? Ootsä juonut ikinä ES:ssä? ES on parasta. Mikä on sun Onni lempiherkku? Tohon voin sanoa kekopänskaiset. Tykkääksä ananaksesta pizzassa? En, mut homejuustosta tykkään pizzassa. Onko sulla Onni hyvä Onni? Johtuu vähän tilanteesta, että onko mikä niinkun tilanne, että niin se on vähän 50-50. Niin välillä on hyvä Onni. Ja väillä ei oo hyvä Onni, että tilanteesta johtuu aina. Joo. Mikä on Onni sun lempiautomerkki? Vaikka mulla onkin niitä niin monta. Niin kaikista automerkkeistä, jos saan valita, niin se on Sitikka. Sulla oli se lasten ikioma kanava. Eikö sä ikinä jatkaa sinne videoiden tekemistä, kun sä oot vähän paussilla? No, tohon voin sanoa, että en. Koska niin nyt on ollut vähän hauskempaa tehdä videoita ihan ton YouTube-kanavalle ja niin Instagramiin. Pelaatko sä Onni videopelejä? Täällä nyt tää Xboxi näyttäis olevan, että kyllä varmaan. Mikä on sun lempipeli?
GS. Sama mikä Niilolla. Mikä on Onni sun lempimeemi? Jop. Ei mulla oo meemiä, koska mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Käykö sä usein salilla? Tai no sullahan on täällä sisällä toi sali, niin liikuks sä siellä usein? Kyllä mä väillä käyn tuolla salilla ja väillä käyn Niilon luona vetämässä leukoja. Ja viimeksi niitä tuli 8, mutta seuraavan kerran kun kokein lähtikin 10. Mikä on sun lempibiisi tällä hetkellä? Mikä on hyvä biisi? Sen niminen kun... Kaksi vanhaa puuta katsoo kymysiin. Oliko siinä kaikki siis? Siinä oli kaikki 20 kysymystä. No, haluan sanoa vielä videolla, että näihin kuvia, tunnelmiin, haastattelutunnelmiin täältä tähän näin. Ja mulla on myös rakkausti. Ja se on mun tyttöystä. Jonka mies mä oon nukkunut 2 kertaa. Ja suudel sitä. Voidaan tässä samaa ottaa matsi, jos haluatte. Mä otan jonkun lyhyen peli. Olisiko, onks siellä Uuno? On täällä myös tääkin kaveri. Kumpaa haluatte? Uuno on varmaan vähän helpompi. Okei. Se on semmonen nopee. Joo, mut mä oon mestari siinä. Monella mennään. Vaikka 3. No, sit mä voittaisin liian nopeesti. No laitetaanko se sitten 5? Okei. Tulee parempi. Aa, haluatko sä laittaa se kuvaamaan? Oh. Joo. Sopii mulle. Ihan selkeesti. Okei. Mä oon näin paha kaveri tässä. Oho. Ei mä annan sulle tää. Mulla olisi ollut tommonen viimeisenä korttina. Miksi et nostanut siihen? Otetaanko vielä uusi peli? Joo. Laitanko mä muuten vähän musaa meille? Haluaisin kertoa. Minä kertoa. Mutta Kerrotaan. Joo. No. Oho. On voit itse mestari ainakin kerran uudessa. Mitä sä sitten haluat tehdä? Sitten mä haluan tehdä, että vaikka yksi hämärimatsi. Noniin. Mä en oo ikinä ennen pelannu NRiä. Mä oon ehkä parempi. Mä tosta noin. Viimeks ala-asteella. Mä en oo pelannu näissä konsolilla hemmetin pitkään. Tänne se noin. Ja. Siinä se kaveri jo. Mä en tiedä snappeja, mut koht nähdään. Ei. Tällä kun vetää suoraan ylöspäin, niin se ei laukasee suoraan. No. Mitä? Apua! Aita vaan. Jatkuu peli. Mä otan niitä jäähyjä. Mä otan jäähyjä. Mä tulee maali muuten. Eikä. Mä otan tästä. Muista aina, että tästä tuli aukaset. Tätä. Me ollaan sit Wasabi ens. Okei, voitais mennä kyllä vähän aikaisemmin sinne Tampereen listonäyttelyyn tai sinne. Juu.
Wasabi ei kuvannut tähän loppuun mitään, mutta tämä video oli nyt tässä. Kiitos Onnille, että päästiin sinne kuvaamaan, ja moi!